Ande, wah, aku minta kayak iya. Alasan atau tarik? Aku gak tahan bon. Oscar. Epa, setelah live ayo bawa auto. Ini kan kaya nape ya mas? Ini kena. Ya. Kalau orang lain kalau dikte. Eli vasen vappuudet lähtee se meidän laiva tuot. Sit kun se tulee, se on vasta tuolla nytte. Ei oo kiires mikään. Pistäis tää mun lippu nyt tonne taskuun. Sitä vaan mä nyt ei tarvitse. Kiitos, nyt oikein vaan. Minä fissi ajalle vasemman puolelta lähtee laiva. Otas uutus hissit. Tätä puolta. Aika joutuus joku portaan tähän koneelle, eikun Sintleri. Ai. Ihan niin kuin lentokentällä ollaan. Eli tonne päin. Sieltä se tulee. Sieltä se maistar tulee. Ai vittu. Se on etuajas kuitenkin. Sieltä se tulee.